Arvoisa yleisö, minun nimeni on Arto Halonen, Prinsessa-elokuvan ohjaaja ja tuottaja. Ja mulla on suuri ilo ja kunnia toivottaa teidät tervetulleeksi Laitilan virvoitusjuomatehtaan 15-vuotisjuhlatapahtumaan ja Prinsessa-elokuvan ennakkonäytökseen. Ja mun tietysti piti olla täällä paikalla, kaikki oli järjestetty, mutta sitten kävi niin onnekkaasti, tavallaan tämän tapahtuman kannalta hieman epäonnisesti, että prinsessa valittiin Haukesundiin Norjaan merkittävälle kansainväliselle festivaalille sarjaan, jossa järjestäjien mukaan on esillä tämän hetken merkittävät pohjoismaiset elokuvat kansainvälisesti katsoen. Ja koska Prinsessa-elokuva valittiin vielä tämän sarjan avajaiselokuvaksi, niin oli tärkeää ikään kuin tämä hieno mahdollisuus täyttää ja matkustaa Haukesundiin. Mutta mä toivon, että teillä on täällä hauskaa, nautitte elokuvasta ja tietysti myös tästä hienosta 15-vuotisjuhlatilaisuudesta. Prinsessa-elokuvassa on monta teemaa ja yksi tärkeimmistä on erilaisuuden kauneusteema ja siitä, miten ikään kuin tämän erilaisuuden ja sen kauneuden kautta niin kuin voidaan levittää positiivista ja vähän niin kuin sörkkivää ja hämmentävää energiaa ympäristöön. Jotain samanlaista mä näen Laitilan toiminnassa ja persoonallisuudessa kuin tässä meidän elokuvamme prinsessa-hahmossa. Eli he uskaltavat kulkea omia polkujaan, he uskaltavat olla rohkeita, he uskaltavat hämmentää ja siitäkin huolimatta levittää tämmöistä positiivista, mielenkiintoista, rohkeaa energiaa ympärilleen. Ja mulla on ollut kunnia työskennellä ja tehdä yhteistyöstä aiemminkin Laitilan kanssa, muun muassa Dogpoint elokuvafestivaalilla ja ihan alkuvuosista lähtien. Ja tämä yhteistyö toi tästä festivaalista myös, näin voi sanoa, menestyksekkään tapahtuman. Ja tietysti samaa me toivotaan myös tästä elokuvayhteistyöstä ja prinsessan ja Laitilan avioliitosta. Ja tietysti elokuvan jälkeen on tarjolla hienoja hyviä juomia. Ja siellä on myös tätä Laitilan uutta skumppaa. Ja pakko tietysti minunkin sitä nyt maistella. Hyvä. Ja itse asiassa tässä meidän leffassa myös jossain vaiheessa juodaan aika paljon. Ja siinä on tämmöinen aversiohoito-kohtaus, jossa vedetään oikein kunnolla. Ja mä toivon, että te ette ihan niin railakkaasti juhlista tätä tapahtumaa kuin tässä leffassa. Ja toivottavasti nämä seuraukset ei ihan yhtä rajut, mutta kuitenkin hauskalla ja hilpeällä mielellä ja hyvää elokuvailtaa ja hienoja juhlia. Skål!